Labubu, it's the wrong color. I have spent over $700 trying to get the pink Labubu roll. Like, I swear to God, if I don't get it this time, I'm gonna be so mad. Oh my God, please, please. I think it might be pink. Oh my God, please. Ah! Gray! I didn't want a gray one. It's always gray. I don't want the gray one. It's disgusting. I don't want this. What can I say? Take off the foo-foo. How you talking shit about me? Can't even outdress my little boo-boo. Nana boo-boo, I go cuckoo. I do ratchet more than you. What can I say? Take off the foo-foo. How you talking shit about me? Can't even outdress my little boo-boo. Nana boo-boo, I go cuckoo. Look at this. Oh, perfect. Oh my God. Isn't it great? Chris. I know, it's my dream. I have goosebumps every Fake versus äkta Labubu. Idag ska vi unboxa Fake Labubus. Jag beställde 3 olika versioner via Vinter. Det är en The Blind Box Series och av omslaget och förpackningen så skulle jag säga att det här är en Sonny Angel dupe fast Labubu. De här ska tydligen gå att fästa på mobiler, dator och surfplattor. Sen har vi en liten Have a Seat Series och det är den här som ni ser bakom mig. Och sist men inte minst har vi en Labubu Macaroon Series. Och om ni stannar till slutet av videon så kommer jag tävla ut en Labubu till 2 av er. Så 2 av er kommer alltså få varsin Exciting Macaroon Series. Vi måste såklart börja med Exciting Macaroon. Jag har ju redan alla som tidigare, men om jag får hoppas vill jag ha Lychee Berry. Den äkta versionen är ju betydligt större och sen så är färgerna väldigt annorlunda. Okej. Man får inget kort med i denna. Varför är jag typ nervös? What is this? Det här är ingen Labubu, det här är liksom en Lafufu. Ansiktet, det här leendet är det mest obehagliga jag någonsin har sett. Här har vi skillnaden på dem. Nu kör vi Blind Box Series. Nej men alltså, det där är det mest obehagliga jag någonsin har skadat. Tror de att jag skulle vilja ha det här på min mobil? This is a face only a mother could love. Det borde inte gått för den sista. Nej men vad fan. Alltså de har inte ens försökt. Vad är det här? Alltså va? Jag vet inte vilken av dem jag tycker är mest obehaglig. Den här var i alla fall finast. Det kommer en fin nyckelring. Det står Rainbow på den. Men om ni har tänkt att beställa hem en fake Labubu, don't. Däremot har du ju chansen att vinna en i den här videon. De här har jag då beställt från Popmarts hemsida direkt. Och allt ni behöver göra för att vinna är att följa mig här på TikTok, likea den här videon och lämna en kommentar och tagga en person. Ni kan delta hur många gånger ni vill, men varje gång så måste ni tagga ett nytt konto. Okay, I'm just gonna get one, all right? It's just one, all right? How bad could one be? It's not that expensive. It's not, well, I mean, I have to get it a friend, right? I mean, who's he gonna talk to? He's gonna get bored. And you know, what if they get sick of each other? You know, they need a third guy. And honestly, I have 3. I might as well get the whole set, you know? I mean, like, why not? I mean, just complete it. I mean, and you know, they released a few more. You might as well. And, you know, honestly, it's money's not a problem for me. I can afford it. I mean, and it's not an addiction, it's a hobby. Well, yeah, I'm wanted in 13 states for credit card debt, but that means that there's 37 states that still love me, so... Oh my god. Tää on mun ensimmäinen Labubu. Apua. Musta tuntuu, että mulla tulee liila, koska mä tykkään liilasta. Siis tää on se liila. Mä en oikeesti pääse tän ylitte. Tää on niin söpö. Mulla on myös tää toinen, joten unboxataan tää samalla. Ai niin, ja tähän väliin mä sain nää Vuoplukilta. Nää on 100% aitoja ja nää on Suomen edullisimmat. Match muhun tällä hetkellä. How fucking cute. Kommentoi, jos sä haluat, että mä teen Labubu-arvonnan. This is an infinity pillow. Why get a scarf when you could be cozy all winter long in this pillow? It has a twist here and it's thickly padded. You're supposed to be able to take this with you on the plane or a car ride. It feels more like a neck brace than anything, and it slips and slides when I try to lay down. It's not padded.
Okay, I'm just gonna get one, all right? It's just one, all right? How bad could one be? It's not that expensive. It's not, well, I mean, I have to get it a friend, right? I mean, who's he gonna talk to? He's gonna get bored. And you know, what if they get sick of each other? You know, they need a third guy. And honestly, I have 3. I might as well get the whole set, you know? I mean, like, why not? I mean, just complete it. Look how pink, so pretty. Pretty. It's so cute. Are you shitting me? Capitalism really popped off today, ladies. Labubut on skämmi, ne maksaa ihan liikaa. Ja miksi mä haluaisin ostaa sokkona mitään, kun mä haluan kuitenkin vaan sen pinkin version kaikesta. Toi olin mä siis noin tunti ennen, kun mä ostin nää. Jos sä oot mun poikaystävä, niin nyt suljet tää video. Mä käytin näihin siis 80 €. 80 €. Eli mun on mahdollista saada täältä nyt joku näistä. Mä haluan tietysti pinkin. Mä en suostu siis tyytymään mihinkään muuhun kuin pinkkiin. Pahimmat näistä ehkä ois toi vihreä tai sit toi ruskea. Oikeesti miksi mä jännittää näin paljon? Mä en niin kuin yleensä tykkää mistään tämmöisistä blindboxeista. Mut siis pakko myöntää, että ne on kyllä... Onhan nää nyt söpöjä. Täällä tulee ensin siis tällainen bagi. Ensimmäinen. Mä en uskalla kattoo. Oikeesti miksi mä jännittää tää näin paljon? Okei. No ei ollut pinkki. Seuraava. Okei. Ruma. Nää oli tyyli just ne huonoimmat, mitä mä niinku... Ja sanokaa mua hulluksi, jos haluatte, mut siis mulla tuli just paha mieli, että mä sanoin, että nää on rumia. Koska nää on oikeesti silleen... Nää on söpöjä. Ei niin söpöjä kuin pinkki, mutta joo. Valehtelin teille, tässä on oikeesti maailman isoin Labubu. Tää on ihan massiivinen boksi. Avataan tää nyt. Okei. Eli tosiaan, tääkin on siis Zimomo. Siisti paketointi. Sieltä aukeaa. Kai sieltä se vähän pilkistää. Niin kuin te näette, kyseessä on siis ruskeakarvainen kaveri. Kaulapanta, sitten The Monsters lukee tossa noin, ihan hieno detaili. Takana tietenkin löytyy häntä niin kuin siinä valkoisessa. Silmät tietenkin liikkuu. Nyt meillä on semmonen pulma, että meillä on nämä 2 eri väriä ja me ei tiedetä mitä me näille tehdään, joten me ollaan päätetty. Mä otan Arpo yhdelle teistä jompikumpi näistä, eli kommentoi alas kumman sä näistä haluisit ja miksi. Ja jos jotain teistä kiinnostaa ostaa näitä ihan suoraan, näitä on saatavilla meidän nettisivuilta. Mut joo, aikamoisia. Arvatkaa mitä mä sain? Sneak.fi lähetti mulle lapupuja. Avataan nyt nää tässä videolla. Tässä on siis tällaisia vaihtoehtoja. Ja mun mielestä nää kaikki on niin söpöjä. Mä jännittää. Okei, nyt mä avaan. Miten tää aukeaa? Täältä tuli tää Hope. Tää on niin söpö. Tää on ihan sikapehmeä. Okei, sit avataan tää toinen. Mä nyt avasin tää ihan väärin. Toivottavasti ei tuu niinku ehkä samanlaista. Okei, nyt avataan tää toinen. Täältä tuli tää Happiness. Ja sit jos sulla on mielessä joku tietty, jonka sä haluisit, ja sä et halua ottaa riskiä, että sitä ei tuukaan sieltä, niin Sneakin sivuilla sä voit tilata suoraan just sellaisen, kun sä itse haluat. Mun poikaystävä halusi just tän sinisen. Mä voin antaa tän nyt silleen, että meillä on molemmilla omat. Kiitos paljon näistä Sneak.fille. Käykää tekin tilaa omat niiden sivuilla. Moikka! Poikaystävä oli tilannut mulle yllätyksenä 12 labubua. 12! Mulla on labubu-perhe tässä mun kädessä. Mä en voi uskoa tätä. Tää on mun elämän paras päivä. Joten unboxatkaa munkaan kokonainen labubu-perhe. Let's go. Eka boksi on tää Exciting Macaron versio. Ja sitten tää toka boksi tällaisia istuvia labubuja. Ja hei, kommatkaa tonne alas, jos te haluatte, että mä arvon näistä pari. Mä voisin.
Mistä aloitetaan? Näistä seisovista vai näistä istuvista labubuista? Aloitetaan näistä. Oikeesti mä en usko, että mä sain vihdoin omia labubuja. Siis musta tuntuu, että mä oon vähän liian vanha tähän, mutta it's fine. On kuitenkin vasta 20 jotain, joten I'm still young. She is open. Mistä näkyy, että ketä täällä on täällä boksissa? Okei, tässä ekas boksissa on soy milk, Lucy berry, green grape, sea salt coconut, toffee ja sesame bean. Ja näistä mä haluaisin of course ton pinkin. Sitten on soy milkin tai toffeen. Mutta katsotaan mitä mä nyt saan täältä. Ja mä en saa avata tätä boksia. Oh my god, nyt mä tajun. Hello. Mä en halua rikkoa. Pitääkö tää rikkoa? Mä en tajuu. Eikö täältä varmaan? Ensimmäinen Labubu-boksi on auki. Ja musta tuntuu, että mä avaan näistä nyt 3. Ja sit katsotaan mitä tehdään niin lopuilla. Tää nyt kutsuu mua ihan ekana, tää keskimmäinen. Tästä tulee nyt mun ihan ensimmäinen Labubu. Eli tää on niinku special no matter what. Siis mä oon niin innossani. Okei, mua jännittää. Miksi mua jännittää näin paljon? Apua. Mä en halua vielä nähdä. Kattokaa te eka. Värisanan. Oh my god. Joo, tää oli special, koska tää mä just halusin. Siis mä oon oikeesti puhunut, että jos mä joskus saan Labubun, niin mulla riittää pelkästään, että mä saan pinkin Labubun. Ja nyt mä sain sen. Okei, tää ensimmäinen oli tosiaan special. Ja tää on ainoa mitä mä oon ikinä halunnut. Mä voin antaa nää kaikki mut pois. No ei vaan. Mut joo. Mun eka sit toinen boksi. Pitäisikö jatkaa saman linjalle ja mennä tästä keskeltä? Okei, mä otan täältä sivusta. Let's see. Mä laitan tän tänne istumaan, niin me muistetaan, että ketä mun perheeseen kuuluu. Oikeesti apua. Okei, apua. Mä näytän taas teille eka. Okei, mä en näytä teille eka. Mä haluan itse tietää eka. Siis mikä tuuri! Tää on just se toinen, minkä mä halusin. Siis kuinka perfect. Niinku pinkki ja beige. Voiko olla enemmän mua? Tää on täydellistä. Oikeesti Labubut on tarkoitettu mulle. Mä nyt sain 2 mun lempparia. Voiko tää mennä tästä enää paremmaksi? 2 mun lempparia. Mikä tän nimi oli? Toi varmaan toi toffee. Vai onko se toi sesame bean? Kertokaa kommenteissa, että kumpi toi on. Lukikohan ne täällä laatikossa? Joo. Tää on tää toffee. Tässä on mun 2 ekan lapsen syntymätodistukset. Oh my god, oikeesti. Pitäisikö mun avata tästä boksista vielä yksi? Okei, mä oon saanut mun 2 ultimate-lempparia tästä boksista, joten mä luulen, että mä jätän tän boksin nyt ainakin hetkeksi sivuun. Ja sit katsotaan, jos mä arpoisin näistä pari, mutta siltä nyt on toisen boksin pari.